Oder Sing, ach so. Fight! Toihan putoaa mimme spawnaa. Mä oon instantsuolen. Niin, mä kuolen ja vitusti mä oon 14 rakettia. 14 rakettia, aika monta. Ehkä. Rakuu. Mä oon reamut sinne 14 rakettia. Se pelissä pitäis poistaa kyykkää. Persettä, se oli vittu. No mitä vittu persettä? Tykkääminen laittaa. Kai persee. Nyt takana tuli. Pilu vittu. Onko pölli mun tammuketa vammaista 34? En tiiä. Hähä, mä osuin tuon päähän ihan viiton hauskasti, kun toi hyppäs tuot. Down you go. Kolme tappoa. Mä oon kaikki tuolla loppamassa, niin ne kuolee niin. Ei perse, vittu tästä sitä kaulaa. Vittu perse. Mennä nyt vittu. Mä oon tullut vielä vittu toi. Ai vittu paki, mä haluun tota. Miten muka en osunut? Räjähtelee ne vitusti. Mä en tiedä mikä näistä on hyvää ja paha. Sä vittu mitään. Mitäs yritän nyt ampua ketään, kun tää on vaarisi. Mä en pysty mennä toi, kun mä oon bugi. Ja buki. Yhdeksi. Vittu tää ares on paskaa se.
Oho. Spreja 5 metrin päästä on 20 luotin yks käysä. Käytä stingeriä. Mä käyn muualla. Aha. Stingeri on vihin huono. Täällä tulee Ares. Joo. Pääsee eroon tästä. Me saatiin sen. Ei vittu, vielä huonompi ase. Oisko nyt vittu, kun mä osun ihan vittu. Tääääää, kun tää ei ammu ketään. Vaikka mä osun. Voi tehdä tolleen, jos on healthy back edes, niin mä ampun 2 kertaa, sä oot healthakin ampun 2 kertaa, niin pitäis ampuu 4 kertaa. Mä en huomannu sitä. Pitää mennä niin lähelle, jos mä haluun. No niin! Passi! Se eroaa tästä. Kuolkaa vittu! Mä osun aina, mutta se ei vaan tapahdu. Vittu. Onks se nappu? Oh jaa, let's go, mennään kaikki samaan paikkaan. Laterkkaa okay. Meidät tohon. Joo, niillä olikin vittu noin sortit. Siellä. Mä oon tää täytyy antaa mukaan se. Jep. Saatiin 3. Ai vittu, 2. Nekin on mukaan. Joo. Joo, vittu. Mä menen vaan jonnekin piiloon, koska mä en tapa ketään. Saatiin 2, saatiin 2, joita. Yks tappu vielä. Aika hikisesti. No voitte kuitenkin. $10,000. Oho. Okei. Okay.